Tervetuloa ja tänään ollaan vielä kesätunnelmissa ja puhutaan vähän uimisesta, että osaatko sä uida? Osaan, mutta ei hyvin. Millä tavalla sä uit? Uitko sä kuin koira tai kuin sammakko? Millä tavalla sä uit? Koiran tyyppillä. Mm-hmm. Sitten normaali ihmisen tyypillä. Minkälaista se on, se normaali? Se on normaali, ei ole sammakon tyypillinen, ei ole koiran tyypillä. Okei, mitä sä teet käsillä? Ja ei käsillä, kärsivä välillä. Ja mitäs jalat tekee? Tekeekö jalat tällä tavalla? Joo, niin. Joo. Sitten mä kirjoitan tähän nyt sitten ihmisten tavalla. Mutta ihmiset voi uida tosi monella tavalla. Että tavallisesti kun lapset oppii uimaan, niin he uivat koiraa. Puhutaan, että minä uin koiraa. Eli he uivat koiraa. Ja sitten sen jälkeen, kun he oppivat uimaan, niin sitten he uivat sammakkoa. Kädet tekee tällaista liikettä ja jalat tekee vähän samalla tavalla kuin sammakko, niin sitten se on niin kuin sammakkoa. Eli mä luulen, Ekrem, että sulla on vähän näitä kahta kombinaatio. Joo. Eli kädet ui vähän niin kuin sammakkoa ja jalat polskii vähän niin kuin koiran tavalla. Joo. No silloin, kun sä opettelit uimaan, niin missä sä opettelit? Kotimaassa. Joo. Musta meressä. Oo, joo. Tietätkö? Joo. Mä opettelin uimaan mustassa meressä. Ja kun ui meressä, niin merivesi on suolaista. Joo. Ja puhutaan, että helpompaa uida. Joo. Merivesi kannattelee hyvin. Siellä on, en tiedä, onko, mitä sä itse ajattelet, onko helpompi uida meressä kuin järvessä? Itse asiassa järvessä on helpompaa kuin merestä. Okei, miksi? Koska järven vettä on ihan yleensä siinä ei ole joku liikkua veden pinnalla ei ole liikkua. Sen takia uiminen helpompaa kuin merestä. Joo. Myös mun kotimaassa mustassa meressä ihan usein tosi liikkuva vettä. Sen takia uiminen on vaikeampaa kuin Suomesta. Kyllä, joo. Tätä en olekaan ajatellut, että totta, että vaikka se merivesi toisaalta se kannattelee hyvin, mutta sitten siellä on isot aallot tai isot laineet, jotka sitten häiritsevät sitä opettelua. Onks mahdollista uida sillä tavalla, että jalat ovat siellä meren pohjassa? Kuinka syvää se merivesi on? Mä pelkään, jos veden syvyys pidempää kuin minusta. Joo. Mä pelkään sitä kanssa. Mutta jos ollaan uima-allassa, joo, en pelkää.
Joo. Mutta järvessä tai meressä en tiedä, miten me kuinka syvyys on veden alla tai alapohja kuinka menee. Joo, joo. Joo, eli sä olet epävarma, jos joo, epävarma, se joo. On tosi syvää. Joo, ja mä ajattelen, meidän kaikkien on hyvä olla vähän varovaisia sellaisessa. Joo, myös Suomessa meressä tai järvessä, varsinkin järvessä, veden väri on tumma. Mm. Ja sen takia ei voi näe veden alla. Joo. En näe veden alle. Toi on hyvä pointti myös, eli mä en näe sinne veden alle. Järven vesi on tummaa ja en näe sinne pohjaan asti, en näe veden alle. Tuli mieleen sellainen yksi kaunis kappale, se on Emma, olikohan se Kivikoski tai joku sellainen, ja hän laulaa veden alla. Tosi kaunis musiikkikappale, jos haluat kuunnella. Kiitos neuvosta. Joo, täytyy linkittää se tuohon videon alle sitten, kun mä julkaisen. No hyvä, kiitos Ekrem. Entäs Valentina, osaatko sä uida? Kyllä, minä osaan uida. Me usein tänä kesä me usein mennään uimaan järven. Joo, järvellä. Meillä on lähellä kaksi järviä. Mm. Se on, siellä on vettä lämmin. Ja tosi hyvä, kuin ilma on tosi korkea. Niin, se on ihanaa mennä vähän vilvoittelemaan. Joo, vilvoittelemaan. Kyllä, vilvoitella siellä vedessä, kun on, ilma on kuuma, niin vesi vilvoittaa ihanasti. Joo. Mitä tyyppiä sä uit? Uitko sä koiraa tai sammakkoa tai perhosta? No, mä luulen, että kuin sammakoa. Joo. Eli sä voit sanoa ihan, että mä uin tavallisesti sammakkoa. Tiedätkö, tässä on näitä erilaisia kuvia, tässä on erilaisia tyylejä, niin toi oli se sammakkouinti, toi oli koirauinti, mutta tiedätkö näitä muita, mitä muita versioita voi uida? Luulen, että se on jos urheilija. Uimaan. Kuin urheilija. En tiedä, mikä voi sanoa. Joo. Tuossa on nämä kaksi tässä oikeassa reunassa, tai oikeastaan kolme oikeassa reunassa, niin ne on kilpauintia. Ja tuossa ylhäällä on crawli. Joo. Ja sitten, tiedätkö mitä, jos menee niin kuin selkä on vedessä? Onko brass? Ehkä. Se. Mä sanoisin vain, että selkäuinti. Se on totta kai. Se on Osaatko? Osaan. Joo. Joo. Sä voit sanoa, että mä uin selkää. Joo, mä voin. Joo. Uin. Ja sitten, jos menee niin kuin tällä tavalla. Joo. Hetkinen. Tää on itse asiassa, anteeksi, mä laitoin väärinpäin. Toi on, no, nyt lähti myöskin koira tuolta, mutta tämä on crawli, eli kädet menee näin, mutta sitten tässä on, kun kaksi kättä menee samaan aikaan, niin perhosuinti, perhonen.
Joo, perho, niin. Mä en osaa perhosta uida hyvin, mutta kyllä. Kroolia ehkä vähän, mutta ei tosi hyvin. Joo, mutta selkää. Mä myös uin selkää ja sitten koiraa ja sammakkoa myös. Tässä on, tiedätkö mikä tällainen, Suomessa ei ole näitä eläimiä, mutta iso suuja. Oi, on, minä en muista mikä se nimi. Se on virtahepo. Virtahepo, joo. Mä en tiedä, onko se vaan niin, että kun mä itse olin lapsi, oliko se meidän oma idea, mutta me uimme virtahepoa silloin, jos me teemme näin. Me puhuimme, että me uimme virtahepoa. Ja sitten tässä on vielä kaksi kuvaa. Tämä lapsi, hänellä kädet ovat siellä. Se on kuin koiraa, mutta kädet menevät sinne järven pohjaan. Joo, kyllä. Silloin puhutaan, että hän ui käsipohjaa. Joo, se pinna vaan. Joo. Käsipohjaa, eli hän niin kuin kävelee käsillä siellä pohjassa ja hän opettelee. Kun lapset opettelee uimaan, niin he uivat käsipohjaa. Mm-hmm. Joo. Ja sitten tässä alhaalla siellä on paljon kukkia ja naisella on vaatteet päällä ja hän vain vähän niin kuin nukkuu siellä veden pinnalla, niin muistatko mitä se on? No se on, en tiedä. Mä luulen, että se on, hän on levätään. Hän, joo, kyllä hän lepää ja se on verbi kelluu. Hän kelluu veden pinnalla. Paljon happea keuhkoihin ja sitten sä vain makaat siellä veden pinnalla. Osaatko kellua? Vähän osaan. Joo, joo. Se on aika kivaa, rentouttavaa. Joo, se on jos sinä ajaa hyvin selkallaan, se on tosi hyvä. Joo. Ei voi tekeä mitään. Joo. Tai makaa. Joo, eikä tarvitse tehdä mitään. Siellä voi vain kellua ja nauttia. Okei, siinä jos on joku vielä joku sellainen tyyppi, mitä voi uida, niin voi lisätä siihen. Mutta tuossa oli sellaiset, mitä mä ajattelin, että no kissa, jos mä uin kissaa, niin sitten näin. Joo. En tiedä, en usko, että kissat ui sillä tavalla oikeasti, mutta me puhuimme sillä tavalla. Joo, no me puhuttiinkin siitä, että käytte uimassa ja mä ajattelen Valentina, että sä varmaan tykkäät uida. Joo. Hyvin, kyllä, joo. Entäs Ekrem, tykkäätkö sä uida järvessä vai uimahallissa mieluummin? Joo, tykkään. Ei se haittaa järvessä tai uimahallissa. Aha, joo. Sä voit sanoa, mä kirjoitan tähän, että mulle ei ole väliä. Onko se uimahalli vai järvi? Eli ei ole väliä. Kun sä sanoit, että ei se haittaa, niin se, jos joku pyytää multa anteeksi nyt mä tein pahaa, niin sitten mä voin sanoa, että no, ei se haittaa. Mutta jos se on, kukaan ei tee sinulle mitään pahaa, niin ja sinulla on neutraali mielipide asiasta, niin sitten sä sanot, että mulle ei ole väliä. En välitä. Eli mulle on ihan. Tai sitten sä voit sanoa ehkä, että mulle on ihan sama. Mulle on ihan sama myös tarkoittaa myös vähän niin kuin samaa. Joo, no sitten katsotaan seuraava, mitäs mulla täällä on. No, Valentina, sä kerroit jo, että sun lähellä on
kaksi hyvää uimarantaa. Tiedätkö sä lisää uimarantoja? Mikä sun mielestä on? Ei tarvi olla Suomessa, se voi olla myös Venäjällä tai jossakin toisessa maassa. Mikä on sun mielestä superhyvä uimaranta? Mä luulen, että superhyvä uimaranta, että se on Porissa. Joo. Porissa meren rannalla. Siellä on tosi hyvä hiekko. Se joo. Keltainen ja pieni. Ja siellä on tosi hyvä levätä. Joo, oletko käynyt siellä? Kyllä. Joo. Joka vuotta me ajaa siellä. Joo. Ajamme siellä. Milloin kävitte tänä vuonna? Oli 2 viikkoa sitten. Okei, okay, joo. 2 viikkoa sitten. Joo, yyteri. Ja kun sä sanoit, että on niin kuin keltainen ja pieni hiekka, niin puhutaan, että on hieno hiekka, että se on sellainen niin kuin kultainen ranta, hieno hiekkaranta. Ja onko siellä lasinsiruja, voitko kävellä paljain jaloin? Joo, kyllä. Kyllä. Siellä on tosi siisti. Joo. Ja luulen, että siellä on sivua. Joo. Joo, ja toivottavasti ihmiset ovat vastuullisia, eivätkä vie sinne lasinsiruja. Entäs Ekrem, onko sulla joku suosikkiranta? Valkomeren ranta suosikin teille. Mm. Ja yleensä rannalla oleva hiekat ovat valkoisia. Joo. Kuin, ei ole tarkka, mutta lähellä valkoinen väri hiekat. Joo. Ja, joo. Kun sä näet veden alle, joo. Ja voit näe hyvin, ja sä näet merelle, meren väri kuin turkuas. Joo. Mä suosikin teille Valkomeren ranta. Siis onko valkoisen meren vai valtameren? Valta, joo, voi olla. Valtameri on niin kuin ocean. Ei ocean. Valkomeri. Etelä Euroopan vieressä Valkomeri. Tiedättekö? Joo. Joo. Sitten Etelä-Ranska, Espanjan etelärajalla. Joo, Valkoinen meri. Joo, ei valtameri, vaan Valkoinen meri. Joo. Joo. Ja siellä hiekka on valkoista tai melkein valkoista, voi sanoa, että vaalea, hyvin vaaleaa. Joo. Ja vesi on kirkasta. Silloin kun sä näet veden alle hyvin, niin vesi on tosi kirkasta ja puhdasta. Ja veden väri on turkoosi. Joo. Joo. Se on kaunis katsoa, mutta siellä voi olla isot aallot. Se veden pinta liikkuu paljon, eli voi olla isot aallot. Joo. No, Ekrem, tykkäätkö sä mennä? Jos sä menet rannalle, niin tykkäätkö sä mennä sellaiseen paikkaan, missä on paljon ihmisiä, vai tykkäätkö sä mennä sellaiseen paikkaan, missä sä voit itse ajatella rauhassa ja kuunnella veden ääniä? Joo, kyllä tietysti tykkään. Mä tykkään
ei ole paljon ihmisiä rannalla. En tykkää. Joo. En pidä. Eli sä tykkäät, että on rauhallista. Joo, joo, tietysti. Joo. Tietysti mä haluaisin kuule veden ääni ja aalto ääni. Joo, aaltojen ääntä. Entäs Valentina, tykkäätkö sä olla rannalla, jossa on paljon ihmisiä vai semmoisella privaattirannalla? No, sama mieltä. Minä en pidä, jos rannalla on paljon ihmisiä ja huutavat ja paljon kovasti puhuvat. Se on paljon mielua. Joo. En pidä, se on. Minä pidän, kuin minä voi kuuntelee auton ääni. Se on kiinni silmät ja kuulee. Se on tosi rauhallista. Joo, se on sellaista luonnon omaa relaksanttia. Ei tarvitse mitään muuta kuin vaan kuuntelee. No, me ollaan kaikki ihan samaa mieltä tässä. Mä myös tykkään olla rannalla, jos siellä voi olla ihan rauhassa. Mutta aika usein rannalla on ihmisiä ja siellä on tällaisia erilaisia tarvikkeita tai laitteita. Tunnetko, Valentina, näistä jotakin? Mitä nämä on, mitä tässä kuvassa näkyy? Tällaisia erilaisia rantavälineitä. Vesimotori ja vedenmotori, en tiedä, mikä se. Joo. Vene, purhevene, motori, vene. Joo. Se on, no, mä haluaisin vain katsoa, itse en halua. Minä kokeilin yksi kerta pujan kanssa ajaa motorivenellä. Joo. Venellä. Ja se oli vaikea istua takana. Joo, se vähän, voi Joo. sanoa, että se hakkaa. Joo. Ei ole miellyttävää. Joo, mä ajattelin, se on rauhallinen ja sitten voi, se on vaikea. No, lapset ja tosi tyytyväisiä, kuin ajavat motorit. Niin, menee nopeasti. Joo, ja nopeasti. Se on jännittävää. Joo. Joo. Tuossa on vielä kaksi erilaista. Tuossa on tuollainen, tämä oli moottorivene, ja tuolla on tavallinen vene, ja sitten tuossa on, mitäs se on, tuossa on niin kuin kahdenlaisia, tuolla on tuommoinen lauta ja sitten tuossa on semmoiset niin kuin airot ja kaksi ihmistä istuu siinä. Se ei ole vene, tämä pienempi. Tämä ylhäällä on vene, mutta tämä ei ole vene. Mikäs se on? Minä en tiedä. Siinä voisi olla jonkunlainen ehkä kanootti. Kana. Joo. Kano. Eli, ja verbi olisi, että tuossa on niin kuin veneessä he soutavat ja sitten kanootilla meloa, he melovat. Mm-hmm. Ja sitten tuolla ylhäällä vielä, se ehkä näkyy vähän huonosti, se on vähän pieni tuolla, mutta siellä on sitten toi, mikä on nyt tosi trendikäs, on toi suplauta. Suplauta on tuolla sitten vielä, on moottorivene ja suplauta. Joo. Entäs Ekrem, tiedätkö sä, tässä on vielä muutama tämmöinen kuva, tiedätkö, mitä nämä on? Räpylät ja snorkeli. Joo. Jos on siellä valkoisella merellä ja on kirkas turkoosin värinen vesi, niin mitä siellä voi tehdä ja katsella siellä veden pohjassa? Joo, ihan
paljon erilaisia kaloja tai muu eläimiä veden alla elämässä. On. Ja sä voit nähdä snorkelilla veden alle ja voit nähdä paljon erilaisia vareilla kaloja tai muu korallia ja meren eläimiä, koska valkoinen meri on yleensä kuuma. Joo. Kuuma vedellä meri. Ja siksi paljon erilaisia eläimiä elämässä siellä. Sen takia monet yrittävät katsella esimerkiksi snorkelilla tai muu valineilla veden alle ja joskus ottaa kuva veden alla ja ihan mielenkiintoinen kuva oli sitten. Kyllä. Monet ihan matkustavat sellaisiin paikkoihin, että heillä voi olla kamerat siellä. Ja sitten tämä on varmaan tämmöinen hyvin yksinkertainen snorkkeli. Mä luulen, että tässä on vaan se, mistä pystyy hengittämään, mutta sitten jos on erilaisia silmäsysteemejä ja kameroita ja kaikenlaisia hienoja ja varmaan kalliita välineitä myös voi olla. Tuossa on tuollainen, tämä ei ole vene, tuommoinen mies ajaa vähän niin kuin moottoripyörä, mutta ei ole moottoripyörä. Tiedätkö, mikä se on? Onko se moottorikelkka tai? Vähän joo. Se. Mä en myös ole spesialisti, mutta mä luulen, että se on vesiskootteri. Skootteri, joo. En ole ihan varma, mutta mä luulen, että se on vesiskootteri. Ja sitten voi olla vielä, tuossa on tosi pienellä tollaset, jos on sellaiset, niin kun, jossa on ilmaa sisällä, lapset käyttävät, niin, ja sitten voi olla sellainen, minkä päällä voi maata veden pinnalla. Tiedätkö, mitä ne ovat? Onko se kumivene? Voi olla, joo, voi olla kumivene. Meilläkin on. Joo. Onko teillä uimapatja? Uimapatja meillä ei ole, mutta meillä on kumivene ja yritimme melkein 3 päivää sitten Suomessa järvessä. Joo. Ja se oli ihan hauskaa. Ja osallistuimme onkin. Ja otimme paljon kaloja järvestä. Minkälaisia kaloja? Oliko ahven? Ahven. Ahvenia, joo, niitä on monessa järjestä. Joo. Ja sitten siihen kumiveneeseen täytyy pumpata ilmaa sisälle. Joo. Mitäs sitten, kun otat korkin auki ja mitä se tekee se kumivene? Anteeksi? Tiedätkö, mikä verbi se on, kun sieltä ilma, mitä se ilma tekee? Tai kumivene? Pois venestä tai... En tiedä. Joo. Ilmat tulevat pois, tai sitten ihan on verbikin sille tyhjenee. Tyhjenee, joo. Joo. Muistan nyt. Joo, se tyhjenee. Joo. Kyllä. Onko teillä muita vesivälineitä? Snorkeli ja
sulkainen lasi. Suojalasit. Suojalasit. Mä yritin sillan kautta näe järven alle. Pohjaan. Mutta valitettavasti en näe mitään. Joo. Joo, oli liian, nyt mä menen vielä tänne uudestaan, mä kirjoitan tuohon, vesi oli liian sameaa. Joo, joo, samea. Yritin nähdä pohjaan, mutta vesi oli liian sameaa. Ja se on vähän probleema suomalaisissa järvissä, koska niissä on usein mutapohja. Joo. Se pohja, voi olla, että vesi on tosi puhdasta, mutta se pohja ei ole hiekkaa eikä kiveä, vaan siellä voi olla sellaista niin kuin savea tai mutaa, ja se tekee sen veden vähän sellaiseksi ruskeaksi, vaikka se on ihan puhdasta. Mutta se on aika tyypillistä suomalaisissa järvissä. Mennään seuraavalle sivulle. No, sitten tässä on jo, me puhuttiinkin aika monesta asiasta, mutta mitä kaikkea tuolla järvellä tai meren rannalla voi tehdä? Mitä, Valentina, mitä sä ajattelet? Järvellä voi kunkia. Joo. Voi venetellä, voi sanoa. Mitä? Venetellä. Venetellä. Joo, veneillä. Veneillä. Joo. Veneillä voi tietysti uimaan. Miten? Joo. Ja voi levätä. Ja voi vain istua ja kuuntele musiikkia tai kirjaa. Mm. Lukea kirjaa, joo. Ja voi urheilua, harjoitella urheilua. Esimerkiksi sinä haluaisit mennä kisaan, sitten sinä voi harjoitella. Mm. Ja vielä. Vielä voi aurinko ottaa. Voi ottaa aurinkoa ja sitten tuossa on vielä sukeltaa. Joo. Otatko sä joskus kuvia? Joskus kyllä. Otan. Joo, otat sä kännykkäkuvia? Kännykän. Joo. Ja sitten voi muistella jälkikäteen myöhemmin. Joo. Joo. Okei. No, sitten vaikka Ekrem, mä kysyn sulta, kun sä sanoit, että siellä Valkoisella merellä se veden lämpötila on kuuma tai lämmin, niin mikä sun mielestä on paras lämpötila vedelle? Mikä sopii sulle? Ja 25 tai 6 astetta. Okei. Okay. Ihan sopi meille tai teille. Joo, ei kovin usein, ei ole Suomessa. Joo, mutta melkein 2 viikkoa sitten mä yritin tuntua veden lämpötila järvessä. Ja melkein 26 astetta. Joo. Oli. Joo. Nyt tänä kesänä on ollut, ja se, jos on näin pitkään hellettä kuin nyt tänä vuonna, niin se pysyy kyllä. Ja sitten jos on pieni järvi, niin se lämpenee myös tosi nopeasti. Joo, totta. Joo. No, mikä on kylmin vesi, johon sä suostut menemään? Menetkö uimaan avantoon talvella? Mä en koskaan vielä, ja en usko, mä en jaksa sitä.
Joo. Ajattelen, että ensin mun pitää osallistua harjoittelemaan. Mm-hmm. Esimerkiksi kotona käydä suihkussa kylmällä vedellä. Jos sä voit jaksaa, mm. ja sitten voit, mikä se on nimi? Avanto. Avantoon. Mutta valitettavasti en usko, en jaksa siitä. Joo. Se ei ehkä kaikille sovi, mutta monet puhuu, että se on terveellistä, mutta sitten joo. täytyy käydä syksyllä aloittaa ja joka viikko käydä, että sun ruumis tottuu siihen. Joo. Ja itse asiassa sauna pitäisi olla järven rannalla. Ensin käymään saunaan ja sitten yrittää uimaan järveen. Joo, saunasta voisi mennä avantoon uimaan, ja usein näissä avantouintipaikoissa onkin sauna siinä vieressä. Mulla on ihan lähellä, tässä kodin lähellä on avantouintipaikka, ja mä olen 2 kertaa käynyt, ja aina ajattelen, että pitäisi, se olisi hyvä, mutta sitten en ole käynyt siellä. En tiedä, uskaltaisinko, voi olla, ei ole, en ehkä enää uskaltaisi mennä. Tässä on nyt sellainen kuva, missä on vaaroja, mitä meressä voi olla. Valentina, minkälaisia meressä tai järvessä, minkälaisia vaaroja voisi olla vedessä tai uimassa? Puhutaan, että meressä voi olla, en muista mikä se on, iso kala. Onko se tämä, mikä tässä on? Joo. Hai. Hai, joo. Joo. Hai, se on varollinen. Joo. Kala. Iso kala. Se on. Mutta onneksi Suomen järvissä ei ole niitä. Joo, kyllä. Joo. Suomessa ei ole. Tuossa on tuolla, tämä on myös meren juttu, tämä sininen. Olet Medusa. Se on, niin. Joo, medusa on suomeksi sama. Joo. Meressä on. Mitä medusa voi tehdä? Voi palaa. Joo. Iho. Joo. Palo ihon. Ja sitten voi olla huono asia. Joo. Joo. No, mä en tiedä, onko siellä Tampereen järvissä näitä. Nämä ovat näkinkenkä. Joo. Voi olla tietysti simpukka, mutta jos sä kävelet meren rannalla ja sitten tällainen simpukka tai näkinkenkä on vähän rikki ja sitten sä astut sen päälle, niin mitä voi tapahtua? Mm-hmm. Mä ajattelin, mutta Suomessa ei ole esimerkiksi laseja vedessä, mutta Venäjä on, valitettavasti se on. No valitettavasti kyllä jossakin rannoilla Suomessakin on. Mä juuri tuossa pari viikkoa sitten kävin rannalla, niin siellä oli pullo rikki ja oli lasinsiruja siellä. Niin. Se on huono. Joo. Ja sitten mun mökillä on näitä näkinkenkiä, niin kun sä menet vedessä, niin joskus, jos et ole varovainen, niin voi olla, että tulee haava jalkapohjaan, koska se on aika terävä se reuna siellä. Jos siellä on kivi, joo. Kivi paljon, ja sitten sinä voi tulla haava. Joo, kyllä.
Se on ihan totta, terävän kiven päälle. Joo, terävän. Joo, entäs sitten tässä vihreässä pullossa on, mitä nyt tänä kesänä sanomalehdissä jonkun verran on varoituksia. Aika monessa järvessä on sellaista myrkyllistä. Tiedätkö? En tiedä. En tiedä tästä. Sinilevä. Sinilevä voi olla, tai sitten voi olla tietysti myös jotain muita roskia siellä vedessä, mutta jos siellä sen veden pinnalla on sellaista vähän vihreää, semmoinen niin kuin vihreä tai sinertävä matto, niin se vesi voi olla myrkyllistä, ei saa mennä uimaan. Joo, se on täytyy siistiä. Joo, kyllä. Täytyy odottaa, että tulee joo. Kylmä. Onko kylmä ilma. Tulla itse pois vai täytyy sivuota? Ei sitä voi. Sitä normaalisti on tosi paljon siellä ja se vaan tulee, kun on kuuma ilma ja sitten se lähtee vähän myöhemmin pois. Mm. Se on sellainen kemiallinen asia, että et sä voi sitä ottaa sieltä veden pinnalta pois. No, mutta nyt pienet reaktiot vielä tähän tunnin loppuun. Ekrem, nyt sun lapset haluavat mennä uimaan, mutta vedessä on sinilevää. Sä katsot, että vihreä matto on siellä ja sä tiedät, että se on myrkyllistä. Mitä sä sanot? Lapset, meri tai järvi ei ole sopi tällä hetkellä uimaan, koska veden pinnalla on myrkillinen tuolla näkyvä myrkillinen sinilevä. Joo. Sinilevä. Ja jos menette uimaan, sitten teillä on sairas. Mm. Joo. Ja jos on mahdollisuus joku uima allas lähempänä osoitteessa tai alueella, voimme mennä siihen uimaan lapsen kanssa. Joo. Joo. Ja toi sinilevä normaalisti, onneksi se ei ole, se voi olla yksi viikko, se voi olla kaksi viikkoa ja se voi vaihdella ihan päivittäin. Normaalisti uimarannoilla siellä on sellainen paperi, jossa he testaavat sitä vettä, mutta sä ihan silmilläkin voit sen kyllä nähdä, että onneksi se ei normaalisti ole pitkä aika. Joo. Mutta joo. Ja ei ole, jos on toisessa järvessä, niin voi olla, että toinen järvi on puhdas. Joo, joo. Totta kai Suomessa ei ole paljon tällainen asia, koska Suomessa yleensä monet järven tai meren vettä on puhtas. Joo, ja tämä oikeastaan se, mistä tämä tulee, niin kun siellä vedessä on paljon mineraaleja, esimerkiksi joo. Suomessa oli ennen paljon lehmiä, oli maataloutta paljon, ja sitten ne mineraalit menivät järveen. Järveen tuli paljon ruohoja ja se on liian rikas se järvi. Ja sitten siellä alkaa kasvaa tällaisia leviä. Niin se johtuu ihan sellaisesta historiasta, mutta nyt paljon yritetään puhdistaa niitä järviä ja saada sellaiseen kuntoon, että ei tulisi sinilevää. Mutta kuuma kesä on vähän huono tässä. Joo. No Valentina, nyt on katastrofi. Sä olet rannalla ja sä näet tämän
tilanteensa näet, että siellä joku henkilö uppoaa veden alle. Mitä sä ehkä näet, että siellä rannalla on ehkä hengenpelastaja tai muita ihmisiä, niin mitä sä puhut? Voi huutaa apua. Kuka voi auttaa? Jos minä uin tosi huono, sitten niin. Minä ei voi auttaa ja voi huutaa. Joo, apua, apua, auttakaa häntä. Ja sitten ajattelen, mutta kuka hyvä uima voi auttaa häntä. Joo, menkää nopeasti. Joo, totta kai se on 10 sekuntia ihminen kyllä voi hukkua. Kyllä, ja tässä mun lähellä, mun kodin lähellä on yksi uimaranta, ja siellä yksi tyttö, mä en muista, oliko hän alle kouluikäinen tyttö tai lapsi, oli uppoamassa, ja rannalla oli tosi paljon ihmisiä, mutta he eivät ymmärtäneet, että tämä lapsi oli veden alla. Aha. Ja sitten onneksi kaksi tyttöä huomasi, ja he vetivät hänet, ja mä olin kävelyllä silloin, mä näin, kun monta ambulanssia tuli sinne paikalle, ja tämä tyttö saatiin pelastettua, mutta siinä onneksi kaksi tyttöä, hekin olivat tosi nuoria, alle 10 vuotta vanhoja, niin he reagoivat ja sitten saivat pelastettua sen lapsen. Joo, se hyvä. Se onneksi, Joo, siinä pitää reagoida kyllä tosi nopeasti, niin kuin sanoit, 10 sekuntia ja sitten kyllä voi olla jo myöhäistä. Joo. Kyllä. No Ekrem, nyt sä olet rannalla, tässä on valkoista hiekkaa, mutta tämä näyttäisi, että on tällainen uima-allas ja siellä on nyt uimarilla on kramppi jalassa. Ja sä näet tämän ja tällä paikalla on myös hengenpelastaja. Mitä sä sanot? Mä voin huutaa niille pelastajalle. Apua, joku tulee kramppeja käteen tai jalaan. Joku ei voi uida. Menkää auttamaan nopeasti. Vähän sama kuin tuossa äsken, mutta tällainen tilanne voi tulla ja myös sulla itsellä voi tulla. Että apua, apua, mä olen nyt tällaisessa tilanteessa. Apua, tulkaa auttamaan nopeasti. Mulla on kramppi kädessä tai jalassa. No, minulla oli jos. Okei, joo. Miten sä selvisit siitä? Itse hoita. Okei. Uitko sä sitten käsillä? Vai oliko se? No, tässä on nyt iso aalto. Tämä on hyökyaalto. Ja nyt näet, että hyökyaalto on tuolla kaukana. Vaikka Ekrem, sä voit sanoa, mitä sä sanot? Varo iso aalto tulossa. Mä huutaan niille, kuka olla siellä. Joo. Iso aalto tulossa. Joo. Nopeasti turvaan tai nopeasti rannalle. No, Suomessa ei kovin usein ole tätä tilannetta, mutta sitten meren rannalla voi olla. Ja nyt kun ilmasto muuttuu, niin myös myrskyjä on enemmän. Niin voi olla, että myös. Hyvä. Nyt meillä on minuutti aikaa vielä ja otetaan Valentinalle vielä viimeinen. Sä olet rannalla ja siellä on joku eläin, joka ehkä voi olla, että eläin ei tarkoita mitään pahaa, mutta siellä voi olla vaikka pieni lapsi ja sitten tulee joku iso eläin. Mitä sä puhut? Täytyy sanoa omistajalle,
ota pois koira, koska se on varo lapsille. Joo. Vaarallinen lapsille. Ota koira kiinni tai ota koira turvaan. Onko sulla tällaisia tilanteita ollut rannalla? Ei, onneksi ei ole. Onneksi, joo. Joo. Siellä joskus voi olla lintuja tai jotakin sellaisia, jotka tulevat aika rohkeasti. Esimerkiksi voi olla jotakin ruokaa siellä, niin ne tulevat ja joskus ovat tulleet aika aggressiivisestikin siihen lähelle, mutta koiria ei kai kovin usein ole rannalla. Helsingissä on lokki, joka ottaa kännykkä pois ihmisillä. Jäätelö vain kännykkä. Mun ystäväni oli sama tilanteessa. Okei, joo. Lokki on iso lintuja ja kännykkäspesialisti. Joo, se oli sama ongelma. Mutta juuri tällaisia tilanteita voi olla, että siellä voi olla joku eläin, joka aiheuttaa jotakin häiriötä. Joo. No, mutta kiitos, kun tulitte juttelemaan mun kanssa. Tässä voi olla teille vaikka kotitehtävä. Voitte miettiä, mitä ajatuksia teillä on melonnasta tai purjehduksesta tai vauvojen uimisesta tai kilpauinnista. Mutta nyt mennään jatkamaan meidän puuhia ja oikein mukava viikko teille ja viikonloppu. Kiitoksia. Kiitos paljon.